Okei, eli aina sä kysyit mun tavoitteista ja mä halusin nostaa jonkinnäköistä varovaisuutta siitä, että millaisia tavoitteita on. Ja koska mulla kävi niin, että mun tavoite johti siihen, että mä ostin 2 asuntoa, jotka oli mun suurin virhe toistaiseksi. Ja ne asunnot oli sellaisia, että mun tavoite oli siinä vuonna ostaa 4 asuntoa. Sitten mä löysin asunnon Oikotieltä, se oli uudiskohde, ja mä päätin, että hei, mahtavaa, mä ostan tämän. Niitä oli 2. Mä ostan 2. Että nyt mun tavoite täyttyy, niin mä ostin 2 uudiskohdetta. Mä en ymmärtänyt uudiskohteista mitään, eli se oli poikkeus mun strategiasta. Ja fast forward siitä rakennuksesta, se oli Järvenpäässä downtown, hyvä sijainti, mutta siitä kohteesta niin institutionaalinen sijoittaja oli ostanut siitä suurimman osan, niin samaan aikaan kun mun 2 asuntoa tuli vuokralle, niin tuli 22 muuta just saman näköistä, joka on Järvenpää keskustassa tosi paljon. Niin mä olin laskenut, että mä saan tietyn tulon molemmista ja yhtäkkiä mulla olikin 2 asuntoa vapaana. Ja mä luulin, että mä olin ollut fiksu, kun mä olin ostanut 2, niin mä sain negotiated sitä hintaa alemmas, että mä sain joku 1% alennuksen, ja mä olin niin tyytyväinen. Joo. Ja siitä mä opin ehkä 3 asiaa. Yksi on se, että älä poikkea sun strategiasta ilman, että se on semmoinen selkeä päätös, että markkinat vaatii sen, että sä kokonaan uudistat ja pivotoit sun strategiaa kokonaan. 2. Kun jos ostat uudiskohteita, niin varmista, että sä ostat sen rakennuttajalta, joka ei myy institutionaalisille investoijille samasta rakennuksesta. Ja 3. Älä osta Oikotieltä uudiskohteita. Mä olisin voinut, jos mä olisin vähän hiffannut paremmin, niin ostanut nippuna vaikka muiden asuntosijoittajien kanssa suoraan rakennuttajalta ja saanut vielä parempaa alennusta. Mm. Loppujen lopuksi kävi niin, että mä sain molemmat vuokrattua. Siinä oli 2 viikkoa ja 1 kuukauden tyhjänä sille, että mä olin erilainen. Mä kirjoitin avoimesti siihen vuokrailmoitukseen ja tänä päivänä niin mulla on ne molemmat vielä. Ja ne on ollut hyviä kohteita loppujen lopuksi, niin ehkä takaisin siihen 10-10-10, että siinä alussa ne tuntuu tosi pahalta, mokalta ja virheeltä, mutta nyt muutaman vuoden jälkeen niin on ollut ihan hyvä kohde, kun on saanut kuitenkin verohyötyä siitäkin niin kauan kuin se on voimassa. Joo, ja sitten varmaan just niin kuin sanoitkin, niin se alleviivasi sitä omaan strategiaan sitoutumista, ettei niin kuin sekoilla turhan takia. Niin, ja myös tämä, että okei, mitkä mun tavoitteet on ja miksi, ja tämä osto, niin viekö tämä mua oikeasti sinne, minne mä haluan mennä. Että se mun tavoite per kohde on yksi, mutta myös se pitkän ajan tavoite. Voi kysyä itseltään, tuleeko tämä ostos muuttaa minun elämää paremmaksi? Miten tämä tulee vaikuttaa mun elämään? Tai sitten voi katsoa, että jos mä ostan nämä, niin olenko mä lähempää sitä mun 5 vuoden tavoitetta. Niin se on ehkä mulle se tärkein, että mä asetan ensin sellaiset pitkän ajan tavoitteet, ja sitten mä katson taaksepäin, että mitkä ne kriteerit on. Niin kyllä se tärkein on ollut se, että mä olen mahdollisimman nopeasti saanut sen oman sijoitun pääoman takaisin.